Neon kakkosen tehdashallissa tehdään suuria, kirjaimellisesti. Pääteiden varsilla kohoavat mainosvalotornit eli pylonit voidaan kasata pystytyskuntoon samoissa tiloissa, joissa itse valomainokset tehdään. Tornin teräsrunko tulee alihankkijalta. Tämä nopeuttaa valmistusta ja säästää kustannuksia. Suuret ovet ja hallin siltanosturit mahdollistavat ison runkokappaleen tuonnin, tuotannon aikaisen pyörittämisen ja valmiin pylonin poisviennin kätevästi rekan lavetilla. Tämän pylonin korkeus on 35 metriä. Se on kokonaan sisältä huollettavissa turvatikkaiden ja työskentelytasojen ansiosta. Valomainoskirjaimien valaistus on toteutettu kasettirakenteella ja pitkäikäisillä suurteholedeillä. Tämä massiivinen valomainostorni liitetään normaaliin verkkojännitteeseen 16 ampeerin sulakkeen taakse. Tornin ledien sähkön kulutus on 3 kilowattia. Nykyisellä sähkön hinnalla hämärän ja pimeän aikaan toimivan pylonin ledivalaistus maksaa 1 400 € vuodessa. Monimetallilampuilla toteutettuna tornin sähkö maksaisi 13 000 €. Huomattavaa lisäsäästöä syntyy myös siitä, että ledivalojen huoltotarve on käytännössä olematon. Niitä ei tarvitse vaihtaa kuten tavallisia lamppuja. Neon kakkosen suurteholedien laskennallinen käyttöikä on 100 000 tuntia. Suomessa tämä riittää 20 vuoden hämärä- ja pimeäaikojen valaistukseen. Neon kakkosen palvelukonseptiin kuuluu vaativienkin kohteiden valomainoksen tekeminen ideasta ja suunnittelusta alkaen. Massiivinen valomainos tarvitsee asiaan kuuluvien lupien lisäksi myös lujuuslaskelmat. Ammattitaito ja asiantuntemus näkyy myös päivän valossa. Luotettavat alihankkijat takaavat sen, että Kuopiossa Neon kakkosella rakennettu torni istuu Lahdessa valetulle alustalleen millin tarkasti.